Hej, jag heter Mikael och det här är Pirkko. Och eftersom det är svenska dagen idag så ska jag bokprata om lite böcker på svenska. De flesta är svenska författare, men vi har också en finlandssvensk som heter Tove Jansson. Och för att det inte ska bli för svårt så kommer också Pirkko att berätta om samma böcker på finska. Så, vi kan köra igång. Den första bok jag tänker prata om här heter Allra käraste syster. Och det är av Astrid Lindgren. Ni har säkert hört talas om Astrid Lindgren. Hon har skrivit kända böcker som de om Emil i Lönneberga och Pippi Långstrump. Men den här är en jättevacker bilderbok som hon har skrivit. Boken berättar om en flicka som heter Barbro. Och under rosenbusken på hennes gård har hon ett hemligt hål där hennes tvillingsyster Ylva-Li bor. När Barbro hälsar på Ylva-Li får hon följa med på de mest fantastiska äventyr under rosenbusken. Det här tycker jag är en jättevacker bilderbok som man helt bra kan läsa ensam, eller varför inte för någon annan. Astrid Lindgrenin kirja Kultasiskoni on vähemmän tunnettu kirja, mutta tässä on todella kauniit kuvitukset. Ja se kertoo tytöstä, joka toivoo itselleen siskoa. Ja se löytyy ruusupuskan takaa. Täältä ruusupuskan alta, Salikonin ruusun alta, hän löytää salaisen paikkaan, missä hän tapaa siskonsa Ylva-Lilin. Ja heillä on hauskaa yhdessä. Heillä on omat lemmikkikoiransa ja he ratsastavat omilla nimikkohevosillaan. Kunnes kultasiskolle kerrotaan, että Ylva-Lil kertoo, että heidän täytyy joskus erota sitten kun Salikonin ruusut kuihtuvat. Ja kun ne ruusut sitten kuihtuvat, niin mitä kultasiskolle sitten tapahtuu? Den här andra boken heter Födelsedagsmysteriet och är skriven av Martin Widmark. Det här är en serie deckare för er som går i första klassen upp till kanske tredje klassen. Och det handlar om Lasse och Maja som har en detektivbyrå som heter Lasse-Majas detektivbyrå. I de här böckerna så får vi följa med då de löser brott på ganska lustiga sätt. Och det är en bok med ganska passligt med text och jättemånga fina och roliga bilder. De här tycker jag om just för att det är ganska kluriga gåtor som de löser. Och kanske också för den stora humor med vilken Martin Widmark skriver. I Födelsedagsmysteriet är Lasse och Maja bjudna på födelsedagskalas. Men plötsligt under festen så slocknar alla lamporna. Och när ljusen kommer på igen så har deras vän Barbros halsband, ett jättefint juvelhalsband, blivit stulet. Så om ni läser den här boken får ni reda på hur de löser den gåtan. Lasse-Majan etsivätoimistokirjat ovat hyvin suosittuja. Tämä samainen kirja on ilmestynyt myös suomeksi tänä syksynä. Lasse-Majan etsivätoimisto, syntymäpäivän arvoitus. Kirjat ovat yleensä mustavalkoisia, mutta nyt on värikuvat ja nämä kertovat syntymäpäiviltä, jossa tapahtuu rikos. Jokaisessa Lasse-Maijan etsivätoimistokirjassa Lasse ja Maija ratkaisevat poliisimestarin avulla arvoituksia. Syntymäpäivillä katoaa suuri timantti ja tämä voisi olla myös Timantin arvoitus -niminen kirja. Kirjassa on aina etusivulla päähenkilöt lueteltuna ja moni lapsi aloittaa tämän kirjan lukemaan juuri tästä henkilögalleriasta. Arvailen, kuka tällä kertaa voisi olla syyllinen. Tässä on 3 kokkia päähenkilöinä ja he ovat syntymäpäivillä.
valmistamassa kakkuja. Ja jokaisen hieno kakku maistellaan syntymäpäivillä ja arvioidaan, mikä niistä olisi paras. Ja paras voittaa muhkean rahapalkinnon. Mutta samaan aikaan katoaa myös tämä päähenkilön kaulakoru, timantti, ja sen arvoitusta Lasse ja Maija ratkovat tässä kirjassa. Sen har vi en till deckare som passar bra för som går i första klassen till tredje klassen. Det är Anna Janssons Silverskatten. Anna Jansson har skrivit mycket deckare för vuxna, men här har hon också skrivit nu en serie för er som är lite yngre. Det är en hel bokserie som handlar om Emil Wern som har en egen liten detektivbyrå i Visby på Gotland. Och då han löser sina brott tar han ofta hjälp av sin lilla syster Linda och hunden Molly. I just den här boken, Silverskatten, så handlar det om den världens största silverskatt som de har på museet i Visby. Emil får reda på att det varje natt försvinner något lite av skatten. Om ingen snart gör någonting kommer hela skatten snart att vara borta. Så de bestämmer sig för att smyga in på museet och ta reda på vem det kan vara. De här är väldigt spännande detektivhistorier för er som kan läsa lite bättre. Och det är väldigt kluriga gåtor där man får själv fundera vem av de misstänkta det kunde vara som har gjort brottet. Anna Janssonin Emil-sarjassa on ilmestynyt jo tosi monta lasten dekkaria. Tämä kirja kannattaa aloittaa ihan täältä takaa. Jos et ole lukenut koskaan aiemmin dekkareita, voit katsoa täältä ihan takaa Emilin kirjoittaman sanaston. Tiedätkö, mikä tarkoittaa alibi tai motiivi, kun luetaan rikoskirjallisuutta? Täältä löytyy myös paljon muita sanoja, joita Emil käyttää. Eli tämän kirjan voit aloittaa takaa, jos et ole lukenut vielä yhtään Emil-dekkaria. Emil tutkii tässä hopea-aarteen arvoitusta. Emil on oman sisarensa Lindan kanssa käymässä museossa ja kuulee, että museon hopea-aarteesta on kadonnut rahoja. Niinpä he tekevät aika villin suunnitelman. He pääsevät ujuttautumaan museoon yöksi, piiloutuvat sinne ja päättävät ottaa selvää, millä tavalla rahat katoavat. Tässä on kuva siitä jännittävästä hetkestä, kun Emil ja Linda seuraavat silmätarkkana keskiyöllä museoon saapuvaa mustakaapuista tyyppiä. Tervetuloa Emilin seuraan. Och sen har vi en bok av vår egen finlandssvenska författarinna Tove Jansson. Ni har säkert läst någon gång om Mumintrollen. De har ju kommit på TV och som bilderböcker och som serier i tidningar. Men jag tycker bäst om när man får läsa om dem i de här fina böckerna som hon har skrivit. Den här heter Trollvinter. Om vintrarna sover alla Mumintrollen djupt i dvala. Men just den här vintern råkar Mumintrollen vakna efter att en månstråle lyser i hans ansikte. Han är först lite rädd men bestämmer sig för att gå ut och undersöka hur Mumindalen ser ut på vintern. Och den är verkligen ganska annorlunda. Där är mörkt och kallt. Och det finns en hemsk figur som heter Isfrun som tyst och kallt drar genom Muminkraven. Men han träffar också vänner som Totikki och Lilla My. Och de visar honom vad man kan göra i Mumindalen på vintern. Och så träffar han förstås den mycket märkliga lilla varelse som är alla Mumintrollers förfader. Det här tycker jag är en spännande bok som man gärna ska läsa. Kanske en mörk och vintrig kväll framför brasan.
och du kan läsa den själv eller kanske till exempel tillsammans med dina föräldrar. Kotimaisen Tove Janssonin, suomenruotsalainen, Muumi-sarja on tosi tunnettu. Tämä kirja sopii hyvin ihan kaiken ikäisille ja on mitä mainioin ääneen lukukirja. Taikatalvi on siitäkin erilainen kirja, että muumiperhe yleensä nukkuu talvet. Mutta tässä kirjassa muumipeikko herää kesken talven ja täällä tapahtuu hauskoja talviasioita. Nimensä mukaisesti siitä tulee taikatalvi, johdattaa hän muumipeikkoa, hänen ystävänsä Pikku Myy ja Tuutikki kaikenlaisiin seikkailuihin. Kirjassa tavataan myös harvinainen muumien esi-isä. Tässä kuvassa muumien esi-isä esittäytyy muumille. Hän on karvainen ja hieman erinäköinen kuin muumit yleensä. Hän asuu kakluunin takana, mutta täällä hän asustelee tuollaisessa kattokruunussa. Ja muumipeikko on aluksi hyvin ihmeissään siellä talvessa ja kylmässä ja pimeydessä. Ja hän laulaa tällaisen laulun. Nyt kuulkaa kurjat, piilevät eläimet pimeyden. Te, jotka veitte auringon ja toitte kylmyyden. Nyt aivan yksin olen, jalkojani väsyttää. Saan turhaan ikävöidä laakson puiden vihreää. Vaan muistan meren aallot ja kuistin sinisen. Ja lumessa kauheassa nyt elää tahdo en. Mutta onneksi Pikku Myy näyttää muumipeikolle talvesta myös niitä mukavia puolia. Nåja, så har vi lite för er som går i 3:e klassen och uppåt. Det här är en spännande bok av samma författare Martin Widmark som också har skrivit om Lasse-Majas detektivbyrå och monsteragenten Nelly Rapp. Den här boken handlar om en pojke som heter David. Och David har just flyttat in hos en bokhandlare vid namn Melikor. Det här gör han för att hans föräldrar just nu är i Nigeria och arbetar. Samtidigt så börjar en ny flicka på hans klass som heter Larissa och de blir mycket goda vänner. Men en dag försvinner bokhandlaren Melikor spårlöst och enda som finns kvar efter honom är en liten lapp med ett kodat meddelande. Nu måste David och Larissa själva försöka reda ut vad som har hänt med den mystiska Melikor. Det här är en första delen i en hel serie om David och Larissa. Och det är spännande detektivhistorier för dig som tycker om kluriga gåtor och mycket spänning. Seuraavat kirjat onkin kolmosluokkalaisista ylöspäin. Sinisen peilin antikvariaatti aloittaa David ja Larissa-sarjan. Tämä on myös Martin Widmarkin kirjoittama kirja, joka kirjoittaa Lasse-Majan etsivätoimistoa. Ja David ja Larissa tutustuvat tässä kirjassa ja aloittavat etsiväuransa. David on muuttanut antiikkikauppiaan luokse, kun hänen isänsä ja äitinsä ovat työmatkoilla. Ja eräänä päivänä antiikkikauppias Melchior katoaa. Ja hän jättää jälkeensä salaisen koodin. David tutustuu, tässä on salaisen koodin kuva. David tutustuu Larissaan, joka on hyvin älykäs matemaattisesti. Ja Larissa alkaa selvittää tämän koodin arvoitusta. Ja se johdattaa heidät tämän Melchiorin mysteerisen katoamisen jäljille. Kirja sopii loistavasti kaikkia arvoituksia ja matemaattisia ratkaisuja rakastaville nuorille ja sopii parhaiten yli kolmasluokkalaisille.
Sen har vi, för er som går kanske på 4:e klass och uppåt, en bok som heter En ö i havet av Annika Thor. Den här utspelar sig år 1939. Och för er som känner till historia så vet ni att det är just före andra världskriget bryter ut. Det här är samtidigt då nazisterna i Tyskland har fått makten och en massa judar ute i Europa måste fly ifrån det här. I boken, som handlar om 2 systrar, de heter Nelly och Steffi, eller Stefanie och Elinor. Och de bor i Österrike. Men när Österrike börjar höra till Tyskland skickar deras föräldrar iväg dem för att de ska komma i säkerhet. De hamnar i en liten ort på en ö mitt i havet utanför Göteborg. Och det här är väldigt spännande för dem. För de känner ingen som bor där och de kan inte språket. Och de tycker att det är en väldigt stenig och hemsk liten kobbe de har hamnat på. Den här är intressant inte bara för att den är jättebra skriven och mycket gripande, utan också för att så här gick det till på riktigt. År 1939 var det 100,000-tals judar som måste fly från Tyskland. Många av dem var just barn som skickades ensamt långt hemifrån från familj och vänner för att klara sig ensamma. Seuraava kirja on Annika Thorin Saarimeren keskellä ja suositteleisin 4. luokasta ylöspäin. Tämä on sykähdyttävä tarina 2 sisaruksen matkasta Saksasta, tai itse asiassa Itävallan Viinistä, ruotsalaiselle pienelle saarelle toisen maailmansodan aikaan. Tämä on myös tietyllä tavalla historian elävöittämiskirja. Harva lapsi tietää, mitä toisessa maailmansodassa tapahtuu, kun juutalaisia vainottiin Saksassa. Annika Thor on taitava kirjoittaja. Hän osaa kirjoittaa kipeistä ja vaikeista asioista sillä tavalla kepeästi, että ne eivät tunnu liian raskaalta. Kirjassa on Steffi ja Nelli nimiset sisarukset päähenkilöinä ja he saapuvat Viinistä pakolaisina Ruotsiin. He ovat hyvin erinäköisiä kuin ruotsalaislapset. He ovat tummia ja yömynenäisiä ja näyttävät hyvin erilaisilta sinisilmäisten vaaleiden ruotsalaislasten keskellä. Tytöt eivät lupauksista huolimatta pääse samaan perheeseen. Steffi joutuu vanhan pariskunnan lapseksi ja hänellä on aika ikävät oltavat, mutta nuorempi Nelli pääsee mukavaan perheeseen. Steffiä kiusataan koulussa. Siellä on Sylvia-niminen pääpomo luokassa, jolla on oikea oma hovi tyttöjä, jotka pilkkaavat ja ilkeilevät Steffille. Tämä on siis Steffin selviytymistarina koulussa ja Ruotsissa, mutta tämä on laajemmin selviytymistarina siitä, miten juutalaisia kohdeltiin toisen maailmansodan aikana ja kuinka 100 000 ihmiset joutuivat jättämään kotinsa ja perheensä ja menettivät perheensä keskitysleireillä ja tuhoamisleireillä. Kirjassa tulee hienovireisesti esille tämä juutalaiskysymys. Se ei ole ollenkaan pääosassa, mutta tarkkaavainen lukija saa vastauksia kysymyksiin. Steffi ja Nelli-kirjat ovat sarja. Tähän kuuluu vielä 3 muuta kirjaa, missä seurataan heidän kehitystään ihan aikuiseksi saakka. Den här sista boken vi har är kanske för er som går i 6:e klassen. Det är Peter Pohl och Kinna Gietz, Jag saknar dig, jag saknar dig. Och den här Kinna Gietz, när hon på riktigt som 14-åring bodde i Sverige, hade hon en tvillingsyster som tragiskt dog. Och då, för att behandla sin sorg, tog hon kontakt med Peter Pohl och frågade om han kunde skriva en bok om henne och hennes syster. Och det här är den boken. I boken heter systrarna Tina och Silla.
Och de är enäggstvillingar och väldigt nära varandra. De kallar varandra just för allra käraste syster, som också fanns med i Astrid Lindgren-boken jag berättade om tidigare. Och precis som det gick på riktigt för Kinna Giet så dör den ena systern Silla. Och den här boken handlar om hur Tina, som blir lämnad kvar, måste fortsätta livet och lära sig att leva med utan sin syster. Det är en väldigt tragisk bok och sorglig, men mycket bra skriven för dig som vill läsa om hur man lever efter att man har förlorat någon man älskar. Men också om kärlek och livet, och om att vara ung. Jag tycker det är en mycket stark bok som alla som klarar av att läsa om lite svårare saker gärna ska pröva på. Seuraavaa kirjaa suosittelisin vasta kuudesluokkalaisille ja siitä ylöspäin. Kirja on aika surullinen, mutta silti se on kirjoitettu hyvin samalla tavalla kuin edellinen Annika Tuurin kirja. Siinä puhutaan traagisista asioista, mutta ne on kirjoitettu sillä tavalla, että lukijalle ei jää sellainen ahdistunut olo, vaan seuraa henkeä pidätellen, aivan kuin itse eläisi siinä tarinassa mukana. Kirjan nimi on Sinä ja minä ikuisesti, ja sen on kirjoittanut Peter Pool. Tämä on tosi tarina, Kinna Gietin tarina hänen omasta elämästään. Hän pyysi Peteriä kirjoittamaan tarinan siitä, miten hän menetti siskonsa. Tämä on vahva tarina siskojen välisestä ystävyydestä ja rakkaudesta. Sisarukset ovat kaksosia, Silla ja Tiina, ja he kutsuvat toisiaan kultasiskoiksi aivan samalla tavalla kuin alussa kertomamme Astrid Lindgrenin kuvakirjassa oli kuvitteellinen kaksoissisko tällä päähenkilöllä. Ja Killa ja Tiina toivovat ja ovat onnellisia, että heillä on toisensa. Heidän ei tarvitse kuvitella itselleen kaksoissiskoa. He ovat hyvin erilaiset. Tiina on enemmän vähän pissistyyppinen, pinnallisempi, rakastaa meikkaamista, ja Silla puolestaan rakastaa näyttelemistä ja ei pidä meikkaamisesta ja on vähän vakavampi henkinen. Ja Tiinan mielestä hän ei ole niin hyvä lapsi kuin Silla. Kaksostyttöjen erilaisuus aiheuttaa paljon riitoja perheen sisällä. He ovat hyvin temperamenttinen perhe, mutta sen rakastamisen syvyyden Tiina huomaa vasta menetettyään siskonsa. Tapahtuu onnettomuus, missä Tiina menettää puoliskon myös itsestään kaksossiskon kuoltua. Ja perhe joutuu käymään läpi tätä surua, jokainen omalla tavallaan ja omalla vuorollaan. Tämä on huikea selviytymistarina. Tiinan selviytymistarina surusta ja siskon menettämisestä. Mutta tämä on myös vahva tarina rakkaudesta ja rakkauden voimasta. Ja, det var allt vi hade att bjuda på. Jag tackar er för att ni ville höra på och hoppas att ni har hittat trevliga boktips. Och glad svenska dagen på er allihopa. Hyvää ruotsalaisuuden päivää.